Markkinatutkan uudessa jaksossa vieraana Evli rahastoyhtiön sijoitustuotteista ja palveluista vastaava johtaja Kim Pessala. Meillä on ollut pitkä nousumarkkina meneillään. Kim, kauanko se jatkuu? Hyvä kysymys. On vaikea sanoa, jatkuuko tämä hybris 1 vuotta, 2 vuotta, 3 vuotta vai katkeeko se jo lähikuukausien aikana. Se mitä me tiedetään on, että tällä hetkellä sijoittajat rynnii yhdysvaltalaisiin osakkeisiin ja samalla koko sijoitussalkun riski tahtoo olla aika huonosti hajautettu. Tällä hetkellä 10 suurinta yhtiötä S&P 500-indeksistä muodostaa 40% koko indeksistä ja se on kaikki AI-sidonnaista. Eli tällä hetkellä riski on, että sijoitussalkku ei oikein hyvin hajautettu. Ja ennen pitkää me tullaan näkemään korjausliike myöskin AI-osakkeissa. Ja melkein aina se yllättää, että se korjausliike on huomattavasti isompi kuin mitä ollaan odotettu. Finanssikriisin aikana osakkeet laski huomattavasti enemmän kuin 50%. Ja sama nähtiin IT-kuplan aikana. Ja kyllä se jossain vaiheessa se talvi tulee nytkin. No mikä sitten olisi ratkaisu tähän tilanteeseen? Ensimmäiseksi osakesalkku kannattaa hajauttaa globaalisti, vaikka tällä hetkellä USA:n osakkeet ovat nousseet kaikkein eniten. Lisäksi kannattaa myöskin sijoittaa yrityslainoihin ja korkoinstrumentteihin, jotka antavat tasaisen tuoton pitkällä aikajänteellä. Vaihtoehtopuolella näemme, että kiinteistöt antavat hyvän inflaatiosuojan ja ne eivät korreloi osakkeiden eikä korkojen kanssa. Ja myöskin vaihtoehtoiset rahastot, jotka sijoittavat listaamattomiin yrityksiin ja joiden tuotto-odotus on huomattavasti korkeampi kuin listatulla markkinoilla, on hyvä paikka hajauttaa sijoitusomaisuuttaan.